minulla oli 2 ohjaajat, niin oli mulle helppoa kysyä jotain, jos minulla oli jotain kysyttävää, koska jompikumpi niistä oli aina paikalla. Jotain, joka mulle jäi mieleen, oli se, että mulle sanottiin ensimmäisellä kerralla, että tämä on niinku harjoittelupaikka, että täällä on niinku oppimisympäristö, että sä et mennyt tänne niinku töihin, että ihan nyt rauhassa kaikki tehdään niinku kerralla ja sitten niin sulla on niinku kysymyksiä tai jotain. Sitten sano vaan suoraan, että ei tarvitse pelkää ja että kaikki menisi hyvin. No mun ohjaajat aina kysyivät, jos haluaisin tehdä tai jos tiesin toimenpiteistä ennen kuin tein niitä. Ja sitten he kysyivät myös tosi usein, niin kuin pari kertaa päivässä, teoreista, joten niin mun piti olla aina skarppina. Ja he yrittivät saada minua kokeilemaan kaikenlaista toimenpiteitä kanssa. Ja he selittivät kaikista asioista, mitkä he olivat tekemässä tai aikoivat tehdä, ja kaiken muista sairaaloista ja hoitoalalta ilman, että edes kysyn heiltä. Siinä parasta oli se, että oli hyvä ilmapiiri, hyvä niinku porukka, että aina oli joku, jolta ei voisi kysyä jotain, että aina sai niinku paljon tukea kaikilta. Vaikein asia minulle oli varmaan se, että olin välillä liian ujo puhua potilaille siitä, mitä olin tekemässä, tai olin epävarma jossain asioissa, niin ohjaajani aina kannustivat minua kysyä, jos oli jotain kysyttävää, tai sitten he itse puhuivat potilaille, jos en oikein uskaltanut. Ehkä se vaikein asia oli se kielimuuri ja myöskin se kulttuurimuuri. Että siinä niinku alussa pelotti vähän niinku sille, että mitä se asiakas niinku vastaisi mua kohta. Mutta sitten kun sä oot niinku siinä tilanteessa, sä et niinku mietit asiaa niin paljon, sä vaan teen ja kun sulla onkin jo siitä ohjaajan mukana sitten, sä et mieti niinku siitä paljon, sä vaan niinku teet mitä pitäisi tehdä ja sitten kaikki muu meni niinku kuitenkin hyvin loppussa. Sain aika usein palautetta, esimerkiksi toimenpiteiden jälkeen. Mun ohjaajat kertoivat, mitä meni hyvin ja mitä voisin tehdä paremmin. Ja jos jotain ei mennyt hyvin, he kertoivat hyvän tahtoisesti, että ei jäänyt paha mieli. Sain palautetta usein, että aina päivän lopussa meillä oli niinku pieni keskustelu, että mikä kävi hyvin, mikä ei. Ja jos mulla oli niinku siinä joku kysyttävää tai mielipiteitä jossain asiaa, että jäänyt niinku mieleen. Esimerkiksi meillä oli kerran joku potilas, oli niinku tosi huonossa kunnossa ja pitäisi niinku siihen tilanteen niinku reagoida aika nopeasti. Ja mä olin niinku vähän niinku shokissa, kun ne arvot niinku meni tosi matalaksi ja sitten pitäisi niinku soittaa hätänumeroon ja oli siinä vähän siinä tilanteessa, että apua mitä sut pitäisi tehdä. Mut onneksi kaikki meni hyvin ja kuitenkin mun ohjaaja kysyi, että minkälainen niinku mielipiteen mulle jäi niinku tosta, että onko mulla kaikki hyvin kuitenkin, koska se oli mun ensimmäinen kerta, että mä näin niinku semmoisen tilanteen, että jollain niinku tosi huono hätä.